mähän kuitenkin tuun uskonnollisesta taustasta, niin kuin, että mun perhe on tosi uskovainen. Me kuulutaan vapaakirkkoon, joka on kuitenkin tämmöinen herätysliike. Eli siellä niin kuin oikeasti kaikki on uskovaisia. Siis ihan kaikki. Siis mä tiedän, on, niin kuin, jotenkin musta tuntuu, että sieltä oli esimerkiksi kun mä olin seurikseni, niin oli tosi vaikea löytää niin kuin, ihmisiä, jotka niin kuin, ehkä jakoi kans vähän semmoista niin kuin, samaa ajatusmaailmaa mun kanssa, että niin kuin, kyseenalaisti sitä omaa uskoaan. Että tosi moni oli niin kuin, just lapsesta asti oppinut uskoa, niin mä en tiedä, oliko ne edelleen lapsen uskossa vai oliko niitä jotenkin löytänyt Jumalan tai uskon ja silleen, että mutta siellä oli niinku ihan vaan niinku mun lisäksi joku 3 ihmistä, jotka oli niinku ehkä kyseenalaisti tai ei välttämättä ollut niinku edes uskossa. Mä oon syntynyt kristilliseen perheeseen. Mun vanhemmat on kristittyjä, he on lähetyssaarnaajia, joten se on ollut läsnä siinä arjessa, ihan kaikessa tekemisessä. Eli mulle oli itsestään selvää, että mä uskon Jumalaa ja Jeesukseen ja että mä oon kristitty. Mä oon käynyt koulut Japanissa ja se oli tämmöinen vähän niin kuin sisäoppilaitos ja käytännössä kaikki oppilaat, jotka siellä oli myös lähetyssaarnaajien lapsia, joten niin kaikki, niin koko niin mun lapsuus on pyörinyt tavallaan kristinuskon ympärillä. No oon mä välillä kyseenalaistanut, että kyllähän se on niin kuin, mä ehkä koin jossain vaiheessa, että en ole tehnyt tavallaan semmoista niin kuin henkilökohtaista ratkaisua, että se, niin kuin se, mä ajattelin, että se kuuluu siihen niin kuin omaan arkeen ja se on tavallaan tämmöinen itsestäänselvyys. Kun Adela kuoli, eli nuorimmaisen sisko, kaksoissisko, niin se tuli vielä niin kuin vahvemmin läsnä, koska tuntuu niin pahalta ajatella, että ei koskaan näe sitä henkilöä. Ja jotenkin niin kuin usko antaa just sitä toivoa. Ja olen myös kokenut, että kun mä oon rukoillut, niin mä oon saanut niin kuin, rukousvastauksia, että vaikka mä en ehkä ole niin semmoinen, että just joka sunnuntai käydään kirkossa ja joka päivä välttämättä rukoilen, niin mä koen, että mä oon kristitty, jos joku kysyy siitä, niin mä uskon, että on elämää myös tämän niin kuin elämän jälkeen. Mä itse ajattelen, että se on ihan tämmöinen oma uskonvalinta ja sitten jokainen voi toteuttaa sitä uskoa niin kuin itse haluaa, että ja se ei ole tavallaan keneltäkään pois, jos joku uskoo tai joku ei usko, että se on jokaisen oma valinta. Kun mä oon ollut uskovainen koko ikäni, niin musta se oli niin kuin tärkeää myös, että te altistutte siihen, koska mä koen, että se on niin kuin, että jos ei altistu, niin ethän se välttämättä voi tehdä sitä uskonratkaisua. Ja ainakin niin kuin se on myös semmoinen yhteisöllinen asia, että mä oon tykännyt ihan hirveästi, kun on ollut just seurakunnassa erilaista toimintaa ja näin, että siellä on niin kuin tosi hyvä henki ja semmoista niin kuin, ihmiset on pääsääntöisesti niin kuin ystävällisiä ja auttavaisia ja se kuuluu kuitenkin niin kuin kristillisiin arvoihin auttaa muita ja näin, että siellä on paljon, mun mielestä siinä on niin kuin ihan niin kuin seurakuntatoiminnassakin on tosi paljon hyvää. Ja varsinkin just silloin kun Adela kuoli, niin kyllä sitten sai niin kuin kirkosta ja seurakunnasta tosi paljon apua, että paljon niin kuin rukoiltiin meidän puolesta ja mä koin, että se auttoi myös sitä niin kuin selviytymistä siitä. Ja kyllä niin kuin tietenkin ajattelee sillä tavalla, että toivoo, että lapsetkin tulisi uskoon tai olisi kristittyjä ihan niin kuin, miettii tietenkin sitä niin kuin, tavalla sitä elämää, että mitä sitten kuoleman jälkeen, että haluaa, että pystyy sitten näkemään sitten myös sitten silloin.
että ajattelee, että tämä ei ole niin kuin lopullista. Ja mun mielestä sit kristinuskossa on tosi paljon hyviä arvoja. Toki siellä on paljon myös semmoista ehkä vanhoillista ja niin kuin maailmakin muuttuu, että mun mielestä kirkon ja niin kuin oppien pitäisi niin kuin jotenkuten pysyä niin kuin perässä. Onko sulla niinku lapsena silleen opetettu, niinku, että Jumala on olemassa ja silleen niinku... Joo, on. Et ei ole oltu mitenkään silleen, että jotkut uskoo näin ja jotkut uskoo näin vaan. Niin, ei ole ollut, että se on aina ollut se, että tunnistat Jeesuksen Kristuksen omana henkilökohtaisena pelastajana, niin pääset taivaaseen. Et siinä ei ollut niinku mitään silleen aina vaihtoehtoja. Eli meillä on just luettiin lasten raamattuja pienenä ja aina iltarukoukset niin kuin ennen kuin mentiin nukkumaan ja aina ennen ruokia oli niin kuin ruokarukous ja kaikkea. Sitten joka sunnuntai mentiin kirkkoon. No, missä iässä olet niin kyseenalaistaa juttuja? En mä tiedä. Siis ehkä joskus niinku, no varmaan siinä niinku teini-iässä tuli vähän semmonen niinku silleen, ja sit kun oli korona ja kaikkea, niin oli vaan yksin mulla omassa huoneessa ajatusteni kanssa, niin eihän siinä niinku sitten ihan hirveästi tilaa, niinku, tai jäi vähän ehkä liikaakin tilaa niinku omille ajatuksille ja niinku silleen kyseenalaistamiselle siitä niinku omasta kasvatuksesta, ja sitten kun kuitenkin vähän tämmöstä teini-angstia, niin sit niinku pitää silleen on pakko vähän niinku jollain tavalla kapinoida vanhempia vastaan, ja musta tuntuu, että se mun kapinointi oli sit sitä, että mä kokonaan niinku vieraannuin siitä niinku uskosta. Mä niinku en niinku jotenkin pystynyt myöskään näkemään sit sitä hyvää siinä. No, mulla on ollut ristiriitainen suhde uskontoon, koska mä oon niinku kasvanut ihan silleen, että mun kummatkin niinku vanhemmat on ihan silleen super ateisteja, ja se viesti, minkä mä oon saanut kotoa, niin ei edes ole ollut mikään semmoinen, että no ei voi tietää, mitä kuoleman jälkeen tapahtuu, vaan se on niinku ollut semmoinen, että ei ole niinku mitään ja silleen, että mitään Jumalaa ei ole. Ja ehkä tavallaan se käsitys, minkä mä oon jollain tapaa sisäistänyt jo aika varhain, niin on ollut jopa semmoinen, että se on jotenkin harhasta tai se on melkein tyhmää niinku uskoa mihinkään, mitä tavallaan ei pystytä tieteellisesti todistamaan. Mutta mua on silti tosi paljon aina kiinnostanut kaikki niinku, kristinuskon kulttuuriperintö ja kaikki ne tarinat ja kaikki ne arvot ja kaikki mitä siihen liittyy. Ne on ollut mulla aina sellaisia, en mä olisin halunnut niinku pienenä opiskella uskontoa, koska se on mun mielestä vaan super mielenkiintoista. Keskustellut just enemmän uskonnollisten ihmisten kanssa, niin on oppinut just ajattelemaan asioita silleen, että no, et eihän välttämättä semmoinen jotenkin tieteellinen ja jotenkin mun käsityksen mukaan rationaalinen NS-maailmankuva ja uskonto välttämättä ole ristiriidassa, koska se uskonto voi olla niin semmoinen subjektiivinen ja henkilökohtainen jotenkin kokemus. Oliko se kuitenkin niinku ihan itsestäänselvyys, että sä niinku kasvatit sun omat lapset silleen ateistiseen maailmankuvaan? Vai pitikö sitä jotenkin miettiä? Joo, oli ihan itsestäänselvyys. Murrosiässä mä tajusin, että koko tää Jumala höpinä on ihan satuhommaa. Ja sitten mä en enää pystynyt, ei mulla olisi ollut mitään, mutta en mä olisi voinut mitenkään muuten toimia. Pitääkö sun mielestä niinku ateismi jotenkin perustella, vai pitäisikö se olla sille oletusarvo? Pitäisi olla oletusarvo, mutta ihmiset on siinä suhteessa varmaan myös vähän niinku neurologisellakin tasolla erilaisia, että toiset on niinku enemmän viritetty uskomaan, ja se on varmaan semmoinen ihmisyydelle aika tyypillinen asia niinku uskoa, mutta mun mielestä se on niinku järjenvastaista, että ateismia pitää perustella, että sen sijaan uskoa pitäisi perustella, mutta eihän sitä pysty perustelemaan. Niin... Ajatteleeko sä, että se on jotenkin väärin, että ihmiset kasvattaa niitä lapsia uskonnollisesti tai siirtää niitä niinku, oppeja, joita ei ole mitenkään perusteltu vaikka tieteellisesti niin niille lapsille? No en. Että aikaisemmin mä olin ehkä vähän jyrkempi näiden asioiden suhteen, mutta nykyään mä ajattelen, että aika moni ihminen voi saada uskonnosta jotain sellaista lohtua, mitä ei mistään muualta voisi saada. Ja se ei ole vain itsepetosta.
No eihän se haittaa, onko se itsepetosta, jos siitä saa lohtua. Kyllähän placebokin toimii. Mutta ja kyllä mä nyt ymmärrän sen, että jos ihminen ajattelee, että se on niin kuin parasta mitä on ja tämmöinen totuus, niin totta kai ihminen kasvattaa lapsensa siihen. Jep. Niin ei voi tietää, jos me vaikka joudutaan nyt johonkin kirjastoon, koska sä et ole kasvattanut meitä uskomaan Jumalaan. Niin, jossain vaiheessa mä ajattelin, että jos ei usko, joutuuko helvettiin. Mutta sitten mä tajusin, että tässä pelossa on ehkä aikamoinen paradoksi. Että jos ei usko, niin ei voi joutua helvettiin, koska ei usko helvettiin. Että kyllä mä niinku pienenä tosi paljon niinku rukoilin, joka vaikuttaa nykyään niinku vähän silleen ehkä hassulta mulle. Mut en mä tiedä, ehkä se oli vaan, että mä olin niin paljon siinä lapsenuskossa, että mulla vaan oli opetettu se. Niin sit niinku, se oli vaan, ehkä mä en tiedä, oliko se niinku tapa vai oliko se, koinks mä oikeasti siitä jotain, en mä sitä nyt hirveästi muista. Mutta onhan se pienenä tavallaan ihan sikalohdullista ajatella, että on joku niinku korkeampi voima ja silleen tavallaan kyllä mäkin muistan, että mä pienenä tosi paljon niinku halusin uskoa, että on joku kuoleman jälkeinen elämä ja on joku niinku Jumala ja kaikki lopulta järjestyy. Mulle on säilynyt tavallaan tosta sellainen ajatus, että loppujen lopuksi uskonto niin on varmaan aika monelle vaan semmoinen tapa jotenkin olla kohtaamatta sellaisia niinku maailman jotenkin kylmiä tosiasioita. Vaikka eihän se varmasti ole niin yksinkertaista, että monellehan niinku tavallaan eihän uskonto aina mitenkään varmasti niinku helpota elämää, että jotkut vaan ajattelee, että näin asiat on ja se on niinku niiden todellisuus, eikä se ole mitään välttämättä mitään sellaista tosiasioiden pakenemista ihmisille. Niin. Kuitenkin voihan se sitä, niinku, siitähän uskonto periaatteessa on niinku lähtenyt, että se on niinku tapa hahmottaa maailmaa. Mulla siis niinku itsellä joskus esiteini-iässä niin iski sillä kauhea kriisi, kun mä olin jotenkin sillä, että miten se on niinku mahdollista, että niin moni ihminen niinku uskoo Jumalaan. Ja miten se on mahdollista, että tavallaan tommonen joku yhdestä ihmisestä lähtöisin oleva liike nimeltä kristinusko niin tavallaan voi olla nykyään niin vaikutusvaltainen. Mulle on itselle muodostunut semmoinen suhde, että mun on vaikeaa vähän niin kuin ajatella muiden ihmisten uskontoa jotenkin vähän niin kuin semmoisena pyhänä asiana, mitä mun pitäisi niin kuin kunnioittaa. Niin. Totta kai mä kunnioitan ja totta kai mä niin kuin oon jotenkin miettinyt sitä asiaa tosi paljon ja en halua loukata ihmisten niin kuin henkilökohtaisia uskomuksia, mutta mun on jotenkin vaikea ehkä itsellä vaikka silleen hahmottaa, että missä tilanteissa se vähän niin kuin olisi vaikka oikein vaatii, että saa käyttää jotain uskonnollista päähinettä vaikka jossain passikuvassa. Mitä kaikkia erityisököksiä ihmisille voidaan vähän niin kuin myöntää jonkun uskonnon nojalla, koska se on periaatteessa niin kuin vaan tällaisia käsityksiä, mitä me ei pystytä edes todistamaan, että minkä takia niiden nojalla voi vähän niin kuin vaatia jotain erityiskohtelua. Uskonto on niinku kuitenkin se niinku kasvatuksen ja kulttuurisen kontekstin niinku synnyttämä. Että sä niinku, niin, että jos esimerkiksi mun äiti olisi syntynyt muualle, niinku vaikka just Intiaan, niin mitä luultavammin hän olisi niinku hindulainen varmaan sitten siinä tapauksessa. Jep. Et mun mielestä kaikkea just silleen uskontoja pitää kunnioittaa, mutta jos se uskonto ei kunnioita mua, tai jos se ihminen, kuka pyytää niin kuin minua kunnioittamaan heidän uskoa, niin sitten mun mielestä se on vaan tekopyhää. Tai niin kuin, että ei ole olemassa mitään semmoista asiaa kuin esimerkiksi kunnon kristitty mun mielestä. Että mun mielestä jos henkilö kokee itsensä kristityksi, sittenhän se on niin kuin kaikki voima sulle, että koe itsesi kristityksi, että sä oot. Mutta niin kuin mun mielestä ei ole, se on ihan tyhmää kanssa niin kuin eriarvoistaa sit niin kuin eri uskontoryhmiä. Just rippikouluikäisenä on kuitenkin vielä semi-nuori. Niin sitten, no just esimerkiksi vapaakirkossa meillä on seuris ja siellä sä teet itse sen uskon valinnan. Että mua ei just esimerkiksi kastettu pienenä sen takia, koska mä olisin voinut itse mennä kasteelle seuriksella. Mutta mä en niinku silleen, että se, että siellä tosi paljon siitä opetuksesta saattoi myös olla niinku vähän semmoista ns-pelottelua.
Ja mun mielestä tavallaan kristinuskossa onkin usein se, että mun mielestä usein tosi vihamieliset jutut voidaan naamioida niinku rakkaudeksi sillä verukkeella, että ollaan silleen, että no, että se, että mä tavallaan yritän saada sua luopumaan näistä sun synneistä ja yritän saada sua kääntymään tämän uskonnon puoleen, niin johtuu vaan siitä, että mä haluan, että sä pääset taivaaseen ja mä haluan, että sä vaan pelastut. Ja mulla oli tosi vaikeaa esimerkiksi hyväksyä se, että kuinka paljon niin kuin ns. Vihaa niin kuin just naamioidaan vähän semmoiseksi niin kuin rakkaudeksi tälleen. Mut sitten mun mielestä just Faija sanotti hyvin, että se on niin kuin, että kuitenkin ne kristityt, jotka tuomitsee muita ihmisiä, niin ne ei ole oikeasti kristittyjä sen takia, koska Raamatussa sanotaan, että ainoa kuka voi tuomita ihmistä on Jumala.